Mun lapsuuteni kirjasto oli Forssan kirjasto ja siellä tuli vietettyä jonkun verran aikaa enemmän opiskelun merkeissä, mutta mun ehkä enemmän varsinkin pienempänä lapsena vielä, niin meillä kävi muistaakseni kerran viikossa kävi kirjastoauto meidän lähellä ja siitä on rakkaita muistoja. Ne oli aina tärkeitä hetkiä, kun pääsi valkkaa sieltä kirjoja. Kävin viimeksi kirjastossa varmaan noin 2 viikkoa sitten. Me käydään mun pojan kanssa hakemassa aina enimmäkseen kyllä pojalle kirjoja, mutta kyllä sieltä aina joskus itsellekin kirja tarttuu mukaan. Että mä oon enemmän Googlen ja tilaan Adlibriksen tai jonkun muun vastaavan kautta kotiin omat luettavat, mutta pojan kanssa käydään paljon kirjastossa. Kirjasto 3 sanalla. Mä sanoisin ensimmäisenä, että rauhallinen. Ehkä rauhallinen, hiljainen menee samaan kategoriaan. Opettavainen. Ja 3:ntena sanoisin vielä turvallinen. Mulla on jotenkin hyvä ja turvallinen fiilis aina kirjastossa.